Eli tässä on hieman ajatuksia ohran kasvinsuojeluainestrategiaa, mitä muun muassa Aijakin on käyttänyt täällä ohralla. Ja jos ajatellaan esimerkiksi tämän kasvukauden olosuhteita, niin yksi valintakriteeri peittausaineissa on esimerkiksi Kintoplussassa se hyötynäkökulma, että siinä on SDHI-tehoainetta, eli seemiumia, mikä parantaa juuriston kasvua, eli edesauttaa sitä, että pärjää paremmin kuivissa olosuhteissa. Sitten jos mietitään rikkakasvien torjuntaa, niin voidaan valita esimerkiksi gramma-aineesta Tuuler, joka on erittäin hellävarainen ratkaisu. Sitten riippuen siitä, että tarvitaanko resistenssien hallintaa tai ohdakkeen valvatin torjuntaa, siihen voidaan sekoittaa esimerkiksi MCPAta. Tai mahdollisesti, jos halutaan tehdä se rikkakasvien torjuntakäsittely hieman myöhäisemmin kasvukaudella, niin voidaan valita Biathlon 4D tai Tuuler Heavy. Niissä on hieman enemmän potkua, ne tehokkaammin isompiinkin rikkoihin. Sekä Tuuleriakin voi ruiskuttaa aina lippulehtivaiheelle asti. Sitten meillä on käytännössä katsoen hyvänä vaihtoehtona kasvun sääteeksi Medax Max, joka aidosti vahvistaa sitä korren tyveä ja ehkäisee, ettei se kasvusto mene sieltä tyveltä lakoon niin herkästi, kun tehdään käsittely siellä korren kasvualussa. Jos käsittely tehdään sen sijaan siellä lippulehtivaiheessa, niin saadaan painopistettyä alemmas, jolloin se ei sateessa eikä tuulessa se kasvusto kaadu ihan niin herkästi. Ja sen jälkeen, jos mietitään kasvitautien torjuntaa, esimerkiksi täällä pellolla on ollut käytössä yhden ruiskutuksen taktiikka, eli ajettu Priaxoria myöhästetyssä rikkakasvien torjunnassa, ja annoksena on sanotaan 0,75, jolla saadaan myöskin se hyötypuoli, että jos tulee myöhemmin sen jälkeen esimerkiksi kuivuutta, niin on strobia sisältävä valmiste, jossa on fysiologisia hyötyjä. Ja ei tukku se yksi kertakäsittely kasvukauteen, ja se on kokeessakin todistettu, että on toimiva ratkaisu. Sitten vaihtoehtoja on tietysti monenlaisia. Voidaan, jos haetaan ihan absoluuttista biologista maksimia tautitorjunnassa, tehdä jaettu käsittely tai sitten ihan perinteinen ruiskutus Priaxorilla lippulehtivaiheessa, eli 0,5-0,6 litraa hehtaarille annoksella. Ja se on erittäin pätevä, siihen voi sekoittaa sitten vaikka terpaaliakin, jos tarvii myöhäisen kasvunsääden ruiskutuksen. Siinä olisi oikeastaan kiteytetysti ohran kasvinsolu vinkkejä.